Tervehdys, mä oon Meron-Henna Proagria Keskustenliitosta ja kerron teille muutama sana Lean-johtamisesta. Eli Lean-johtamisessahan kaikkein tärkein asia, tai se, siis se, sen ydin on se, että löydetään pieniä arjen oivalluksia ja parannetaan jatkuvasti sitä omaa toimintaa pienillä askelilla. Sekä sitten karsitaan sieltä tekemisestä kaikki turha, mikä ei tuota arvoa asiakkaalle, niin karsitaan ne pois. Ja se tarkoittaa monesti sitten sitä, että kun karsitaan turhia tekemisiä pois, niin silloin se vähentää joko omaa työtä ja työhön käytettävää aikaa. Yleensä samalla myös vähentää sitten kuluja, kun ei ole siellä turhia varastoja tai sitä turhaa työtä tai turhia tavararikkoja ynnä muita. Ja sitten sitä kautta myös kuluja lisääntyy. Eli esimerkkinä vaan tämmöinenkin, että jos päivässä sitten käytetään vähemmän aikaa johonkin työhön, niin mitä viikkotasolla voidaan säästää. Sitten kaikkein tärkein tähän Leanissa on se, että viedään ne asiat käytäntöön. Eli ensinnäkin katsotaan, eli nähdään ja ymmärretään asiat, mistä joku mahdollinen ongelma johtuu. Sitoudutaan asiaan ja toteutetaan, eli lähdetään miettimään suunnitelma, mitä parannetaan ja sitten saadaan tuloksia aikaan. Eli tehdään toimenpidesuunnitelma, action plan siitä, että kuka tekee, mitä tehdään ja milloin. Ja sitten vielä seuranta, että miten me seurataan sitä, että ollaanko me päästy näissä asioissa eteenpäin. Ja työkaluja Leanissa on tämmöisiä kuin muun muassa taulupalaveri, eli tämmöiset viikkosuunnittelut ja parannustaulut. Sekä sitten arvovirtakuvaukset, missä tehostetaan prosesseja, ja 5S, millä siivotaan paikkoja ja tavaroita paikoilleen, sekä sitten työohjeistus, että kaikki tietää, mitä tehdään. Kiitos.